Moi, mä oon Sally Jänäkälän lukiosta. Tänään on 20. joulukuuta eli viimeinen koulun päivä ennen joululomaa. Siis meidän koululla on joulukirkko, joka on ihan perinne Suomessa. Seurataan minut, katsotaan mitä tapahtuu siellä. Taivas on todella pimeä, vaikka kello on nyt vasta 6. Nuorisopalvelun bussi lähtee kunnantalosta pian, siksi kävelen sinne. Joulukirkko alkaa 9, koska meidän täytyy harjoitella ensin. Olemme kirkossa jo 6. Sitten jokaisella meillä on yksi ihana joululahja. Kirkko ei ole kovin suuri, mutta se on kaunis ja näyttää kodikkailta. Kaikki lukioista voivat osallistua kirkkoon esitykseen sekä opiskelijat että opettajat. Tämä on erittäin mukava ja hauska toimintaa. Saamme myös opintopisteitä, siksi ei ole mitään syytä olla osallistumatta. Viime vuonna lauloin myös kuoron ja myös tänä vuonna. Luulen, että tänä vuonna oli 2 kertaa enemmän ihmisiä kuin viime vuonna. Tänä vuonna soloesityksiä on myös enemmän kuin viime vuonna. Ihailen todella niitä, jotka uskaltavat laulaa solistina, koska mulla ei ole tarpeeksi rohkeutta laulaa yksin. Kun odotamme vuoromme harjoitella kuoron, otamme paljon kuvia. Melkein kaikki pukeutuvat punaista ja mustaa, mitkä ovat meidän pukukoodit tänään. Nyt perhe ja opiskelijat tulevat, ohjelma aio aloittaa. Tapahtuma kestää noin tunnin ja tässä on aikataulu. Mulla ei ole mitään uskontoa, joten en ymmärrä paljon kirkon rituaalista, mutta olen todella iloinen saadessani olla mukana tässä upeassa joulutapahtumassa.
Tämä ilta oli todella mahtava ja kaikki nauttivat siitä. On nyt aika kaikille mennä kotiin ja viettää mukavaa joulua ja uutta vuotta lomaa. Joulukirkko loppuu tähän. Kiitos katsomisesta ja nähdään!